Sanotaan nyt tässä, että tosiaankin vihaan hämähäkkejä ja tossa sellainen yksi pyöriskeli ainakin äsken ja tosiaan tossa geokätköilemässä ja joku mulkku päätti, että laitetaan tonne geokätkö. Tän on paikka mennä tänne hämähäkkien seuraan. Hyi saatana. Kyllä täällä mahtuu ihan hyvin kulkea kumminkin. Mitkäs puket täällä on. Onneksi tässä on salama. Joo kun tänne tulee niin kansi jotkut polvisuojat ottaa ilmeisesti. Ajatelleeksi ja sit semmonenkin pikku juttu, että täällä on ilmeisesti satanut vettä äsken, niin polvet on ihan paskana. Toivottavasti ei kukaan nähnyt tuolla ulkopuolella, kun joku meni viemäriin pyörimään. Aha, lasinsiruja. Jees. Joo, mä oon kyllä tosiaan niin puusilmä ihminenkin, että mä en sitä kätköä kummiskaan löydä. Mutta ainakin tuli käytyä tää. Aha, mä oon kohta perillä jo. Tietenkin meni ohi sekin kätkö. Hyi helvetti tuolta katosta tuolta vettä. Tää on varmaan pää täynnä hämähäkkä. Joo, ja joku hanskakin voisi olla hyvä, kun kädet aika jäässä. Voi olla kyllä, että se kamera toisessa kädessä. No voi hitto, no niin. Ohi meni sekin kätkä sitten. Mitäkään sekin on mahdollista? Yes! No mut aika hyvin tehty tääkin kätkö, et siis tietenkin me tuli sitä pidempää reittiä. No niin, toki.